Kuudennen luennon aihe on moraalirelativismin ongelma. Moraalirelativismi on näkemys, jonka mukaan moraali on suhteellista. Ei ole olemassa yhtä totuutta siitä, mikä on oikein ja mikä on väärin, vaan moraali riippuu näkökulmasta. Näkökulma taas vaihtelee kulttuurista toiseen, aikakaudesta toiseen. Eli moraalirelativismi lähtee sen havaitsemisesta, että eri kulttuureissa ja eri aikakausina on ollut hyvin erilaisia näkemyksiä siitä, mikä on oikein ja mikä on väärin. Ja tuntuisi sitten siltä, että on aika uskallista väittää mitään ehdotonta ja yleispätevää moraalista, kun kerran nämä näkemykset ovat jatkuvasti muuttuneet. Ei voida sanoa, mikä on totta, koska kaikki on suhteellista. Kaikki on suhteessa näkökulmaan. Kaikki on siis relaatiossa johonkin taustatekijään, kuten kulttuuriin, aikakauteen, ja tätä kautta tämmöinen relativismi vallitsee, kaiken suhteellisuus. Esimerkkejä voidaan vaikkapa keksiä siitä, miten eri säädyillä on ollut eri aikoina etuoikeuksia, jotka nykyään tuntuvat kummallisilta. Miksi vain aatelisilla oli oikeus metsästää, tai miksi maaorjan piti olla sidottuna omaan maahansa. Miksi tätä pidettiin täysin oikeudenmukaisena? Tai miten naisen asema on muuttunut historian kuluessa? Naisen ja miehen välinen työjako, eri roolit ovat muuttuneet. Ja vastaavalla tavalla eri kulttuurien välillä tuntuu olevan eroja. Esimerkiksi hyvässä käytöksessä Kiinassa ja Yhdysvalloissa voi olla ihan erilaiset normit. Tarkoittaako tämä myös sitä, että perustavammalla tasolla ei ole mitään yksimielisyyttä sitten siitä, mikä on hyvää ja mikä on oikeudenmukaista, mikä on oikein, mikä on väärin, mikä on hyvää, mikä on pahaa? Moraalirelativisti väittää, että se tarkoittaa juuri sitä. Loppujen lopuksi ei löydy mitään yhtä ainoaa moraalia, mikä sitoisi kaikkia ihmisiä yhtä lailla, vaan eri kulttuureissa on sitten tämmöisiä erilaisia näkemyksiä ja yksimielisyyttä ei voida löytää. No, moraalirelativismin hyvänä puolena on pidetty sitä, että se lisää suvaitsevaisuutta. Eli jos meillä on tämmöinen relativistinen näkemys moraalista, niin se vapauttaa meidät tämmöisestä ehkä omahyväisestä itserakkaasta yksisilmäisyydestä, jossa vaan omaa moraalia pidetään siinä ainoana oikeana, ja kaikki eri lailla toisella tavalla ajattelevat tuomitaan väärän moraalin edustajiksi. Toisaalta voidaan kysyä, onko tämmöinen suvaitsevaisuus sitten loppuun saakka edes mahdollista. Voiko kukaan relativisti nostaa sitten suvaitsevaisuuden lipun salkoon, kun vastaan tulee semmoisia ilmiöitä kuin itsekkyys, tyrannimaisuus, julmuus tai vaikkapa kansanmurhat, joista valitettavasti löytyy esimerkkejä. Vai onko niin, että relativismista seuraa suvaitsevaisuuden vaatimus, niin että relativisti voisi vaatia kaikilta ihmisiltä suvaitsevaisuutta relativisminsa nimissä? Voidaanko me, jos me ollaan kulttuurirelativisteja ja moraalirelativisteja, väittää, että kaikkien kulttuurien pitäisi olla suvaitsevaisia, kaikkien kulttuurien pitäisi sallia moninaisuus? Vai eikö tämä itsessään olisi suvaitsemattomuutta, vaatia muilta kulttuureilta vastaavanlaista suhteellisuuden tajua, mikä on kenties tyypillistä meidän modernille tai postmodernille länsimaiselle kulttuurillemme? Eli tämä olisi tämmöinen relativismin paradoksi. Miten suvaitsevainen relativisti voi loppujen lopuksi olla, ja jos hän ei ole suvaitsevainen, niin onko hän relativisti sitten ollenkaan? Nyt teillä on pari tehtävää. Ensinnäkin miettiä hyviä esimerkkejä siitä, miten moraalikäsitykset ovat suhteellisia, miten moraalikäsitykset ovat erilaisia eri maissa ja eri aikakausina. Lisää hyviä esimerkkejä tämmöisistä. Ja sitten miettiä sitä,
Löytyykö kuitenkin kaiken takaa joku yksi yhteinen moraali, joka sitoisi kaikkia ihmisiä samalla tavalla? Eli tässä olisi kaksi tehtävää. Ensinnäkin miettiä tätä moraalin suhteisuutta, yrittää löytää siitä hyviä esimerkkejä ja sitten yrittää ottaa kantaa siihen, että löytyisikö kuitenkin jotain kaikille ihmisille yhteisiä normeja ja arvoja, joiden varaa voitaisiin rakentaa tämmöinen yleisinhimillinen moraali. Kiitoksia.